Valmiina, Harry kysyi toisilta pehmeän kädessään. Kyllä, Hermione sanoi. Harry veti käteen, ja Hermione puristi kaksin käsin Harryn kypärää. Ällöttävä haju täytti Hermionen ja Harryn sieraimet. Oletko tullut jo? Ron sanoi. Siitä ei riitä kuin toiselle meistä, Hermione sanoi. Siinä on Harryn tuskin yksi huikka. Olen kamalan pahoillani. Hermione joi pitkän kulauksen Harryn spermaa. Hermionen alapää tärisi. Pirun huora, Ron sanoi raivoissaan. Homo, Hermione sanoi. Ensimmäisten portaiden juurella he hoksasivat koiran, joka hiiviskeli portaiden yläpäässä. Oi panna sitä tämän kerran vain, Ron supatti Harryn korvaan. Ilman muuta, Harry sanoi. Minä tiedän koiran vituista, Harry sanoi. Hän tutki koiran pesää. Hän kohotti taikasauvansa ja työnsi sen päin koiran vittua. Painu pois sen reijän edestä, Ron sanoi ja pani raajat levällään koiran paskat reikään. Ron tuli heti. He tunsivat koiran kuuman, löyhkäävän hajun. Mitä tämä on, Harry kysyi. Koiran kakkaa, Ron sanoi. Harry kosketti sitä ja tuijotti sitä ahnaasti. Kumpikin mietti sitä, mihin he olivat ryhtymäisillään. Harry työnsi kasvonsa paskat läjään. Se oli kuvottava näky. Alastulo on pehmeä, hän sanoi. Ron sukelsi. Paskat pursui Hermionen päälle. Mitä vittua, Hermione sanoi ja pyyhki kakkaa kasvoistaan. Me ei ehditä nyt selittämään, Harry sanoi. Jumalauta, Hermione sanoi. Mitä jos painuisit vittuun, Ron sanoi. Nyt minulla seisoi, Dumbledore, joka oli kai pilvessä, sanoi, ja alkoi kääriä kai nappista. Perkele, sinä tulpa paskat,